Jes! Ai ihan hirvee pöli! Mua sattuu kätä! Ei luikia tänne! Ei! Terve! Ja eipä hei, se on Sakke Plestellä taas ja tervetuloa tänne Sonic Originsin pariin jälleen kerran. Tosiaan viime gravattiin Mushroom Hill Zone ja Flying Battery Zone. Ja tosiaan nyt olisi seuraavana kyseessä Sandbolis Zone, eli tämmönen hiakka kautta aavikko Zone, aavikko temppeli Zone enemmänkin. Tää on ihan hirveä paikka, mulla on paljon ikäviä muistista paikasta, varsinkin toi Act 2. Act 1 ei ollut niin paha, mutta tänä paikana Act 2 on tosi hirveä kenttä, mulla on semmosia muistikuvia. Mutta joo, eiköhän mennä pelaamaan tätä. Tää on hienon näköinen kyllä tää Sandbolis jos jotain, tää on niinku erittäin hienon näköinen. Mitä? Ah, tota voi kiipeä niinku ylös, joo. Mä en hevästi muista tästä paikasta yhtään mitään, mutta joo, tää on ihan hirveä paikka. Tätä Act 1 saattaa olla ihan simppeli ja ihan niinku tämmönen kiva. Vähän epäilen, mutta voi olla kiva. Mutta Act 2, sieltä tulee jotain haamuja ja jotain tällaisia, niin se on ihan perseestä. Mitäs, mikä tämän platformin idea on? Okei. Okay. Selkeä. Hiakka liukumäki. Älä mene sinne alas, mä haluun tänne. Ei, mä haluun ylös. Mä haluun mieluummin ylös. Päästään tänne. Tästä mennään ylös, mä haluun nähdä mitä täällä on. Joku vaihtoehtoinen reitti tai jotain. Mulla ei tosiaan vaikka mitään tietoa siitä, että kun mä käsin viimeksi kaikki ne Chaos Emeraldit, niin miten mä pystyn muuttuu supersoniksi? Onko se niinku mitä Sonic 2:ssa, että sulla pitäisi olla 50 ringiä, vai mitä se niinku toimii? Milloin sä saat supersonikin? Koska mulla tuli teksti, että mä ulkkasin jonkun hidden palasen paikan tai tämmötteen. Mä tiedän mikä se paikka on, että mulla on mitään, mitä sinne pääsee. Ehkä sulla vasta myöhemmin vastaa tai jotain. Mutta en tiedä, mitä aktivoin supersonikin tässä pelissä. Eikä tullut kommentteikaan mitään vastausta siihen mun kysymykseen. Onko toi hiekka on tosi järjestävää, vaan se mistä sun vauhdin kokonaan päin hemmettiä. Jee, pikkuhiljaa mennään eteenpäin. Tää on just niinku Sonic-peli parhaimmillaan, kun mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Mistä mä otin damage? Tuossa on piikkiä tuolla alhaalla, tuolla hyvin blendattuna. Et niitä ei näe. Okei. Okay. Tois tämmönen niinku odottelupaikka. Tulee mieleen se, mikä se oli se. Joku marble Zone. Ei Marble Garden Zone, vaan se joku niinku. En mä tiedä, se Sonic 1:n toinen maailma. Tulee mieleen se. Toki nyt me mennään vähän nopeasti. Shii, apua. Sä asut checkpoint. En mä halua missata checkpointia. Apua! Mitä matoi täällä on? Hetkinen. Tails tänne! Mennään ylös. Apua. Mä haluan ton checkpointin vaan, mikä tuolla on. Mä nyt paljon pitää Mäkkitas kovaa ääntä. Se kestää jonkin aikaa tässä videossa, että tuu toi shh ääni tässä vieressä, mutta se ei kestä koko aikaa tässä. Se on hetken aikaa tulee toi shh ääni, mikä tossa on. Koittakaa kestää. Ja mennään pikkuhiljaa, tuli tosi paljon mieleen se Sonic 2, ei kun siis Sonic 1:n toinen maailma. Okei, tällaisia platformeja. Kiva. Kai. En mä tiedä, kaikki täällä on vaan niin hidasta. Mikä olet sinä? Joku ihme feikkikivi vihollinen. Okei, sit tulee tällaisia. Ylöspäin. Mitä niinku vielä miten kauhea paikka on, tää on vaan tosiin ärsyttävä niinku esteeltänsä. Että sinun toi oli tosi ärsyttävä. Mä haluun ringin, mitä? Aha! Okei, tämmönen. Seinäpudotus tai tällainen, siisti. Nice, toi oli ihan siisti idea. Mut mistä me tota tulla käyttää ollenkaan enää tän jälkeen? Mulla on sellanen kutina toteutu enää ollenkaan tässä. Ainakaan aina muistaa, että tommonen tulis myöhemmin. En kyllä muista koko itse mieltä. Mäpä kävelen alas! Tails, ei! Nooo! Se meni Tails. No, hän tulee pian takaisin tänne. Häntineensä. Mitä mä edes puhuu tällä hetkellä? Hui! Tänne. Onko se checkpointi? Ei, älä tipu alas, mä haluan sen checkpointin. Mikä hito perkeleen skorpio, niin saa se ringeen, mutta ei kiinnosta. Mä haluan vain Sandboxista mahdollisimman nopeasti pois. Mulla ei mitään muista, voi olla se joku lava reef. Taisi olla tämän jälkeen toi lava reef maailma. Mä en muista, onko se yhtään parempi, mutta se onkin Sonic Maniassa se paikka. Vois kuvitella, että se on hyvä paikka, koska Sonic Mania pääsee ainoastaan hyvät maailmat. Mutta joo, sen tänne taas täällä, jee, on niin kiva tätä platformeja täällä, ja minä tänne pikkuhiljaa, jee. Täällä on tässä ihme matoja tuolla. Oh yeah, rock and roll. Mitä? Aha, eli me ei niinku upota tuossa hiakasta alaspäin, me vaan tiputaan suolaa alas. Suolaa alas, okei. Okay. Okei, toi on tämmönen skämmi. Mut semmonen. Ensimmäinen kuolema tuli sieltä. Viime videossa mä katsoin kuolla vaan kerran, joo. Kuoltiin kerran siellä Flying Patterussa. Viime videolla tosi onnistunut video, kun kaksi kivaa maailmaa, oli niinku hyvä tuuli siinä tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Miksi mä puhun tällä hetkellä, kun mä puhun viime videosta? Vettä! Aavikolla vettä! Miten tuon pitäisi saada vaan Tails ja sen mä olisin tietää. Tails tänne sieltä! Eihän tuota olisi mahdollista saada vaan Tails sieltä vai onko? En mä usko. Tails tänne sieltä. Noi. Miten nämä pitäisi saada vaan Tails ja TV täältä? Tuntakin ihan kusetukselta. Perkelee, mä haluan... Toi Tails estää tuon, että mä saisin nää täältä. Ylös. Mistä me menetetään? Mulla on sellainen, että me menetetään tätä kuplaa ihan saman tien. Okei.
siitä eteenpäin. Kuinka on pitkä tää Act 1? Mä tiedän, että Act 2 on tosi pitkä kenttä. Se oli oikeasti varmaan kuin vartin pituna. No okei, ehkä varttia, mutta en mä ihan mulla ei mitään muistikuvaa. Ei, se on ollut tämmönen bonustaso. Mitä tapahtuu, jos mä en bonustasoon nyt, kun mä oon täydet emeraldit? Tai niinku täydet keijosin. Mä haluan tietää. Mutta kun mä en pääse sinne ylös enää, kun tää mulla menee tunteisiin. Mä en tykkää tästä Act 1:stä yhtään. Siis ihan on näköinen joo, mutta mä en tykkää tästä gameplaystä, mitä täällä on. Kaikki on vaan niin ärsyttävää, mitä täällä on. Tails elä puudun vielä. Meidän on pakko päästä sinne ylös asti. Ei! Mä haluan tietää, mitä tapahtuu, jos mä menen tuommoon. Ei, sitten ei mennä sen tasen bonustasoon. Aha! Nyt peli haluat, me mennään tänne. Minne tää haluat, me mennään tänne vai? Aha! Sä haluat, me mennään hiekkaa pitkin, selkeä. Tää vesikupla vaan pilaa tän pelin tällä hetkellä. Tuossa vesikupla, tuosta ei oo mitään hyötyä tuossa vesikuplasta. Toi vaan ärsyttää mua. Kattokaa, mä en voi mennä. Tää on mahdotonta päästä eteenpäin tässä, jos sulla on vesikupla. Näettekö? Vesikuplan takia mä tipun tästä alas koko ajan. Eli me mennään näköjään eri reittiä, mitä peli haluaa. Eli mennään vaikka täältä sitten. Älä koske siihen. Teillä tänne siihen. Vittu on arvostava poika, on tässä kielenkäyttöni. Tails! Älä koske siihen springiin! Se ei oo hyvä. Ylös, hyppä Tails ylös. Kiitos! Tää vesikupla tekee tästä paikasta vielä arvostelemaan, kun tässä on tässä äsken ei päässyt eteenpäin, kun vesikupla syöksyy sitä alas tällä syöksyy sitä alas koko ajan. Ei päässyt aavikkokohtaa ollenkaan. Älä liitysty. Tää on just tämmönen hidas ja tämmönen niinku ärsyttävä paikka. Tulee mieleen niinku just Marble Gardensone ja Sonic 1, sen maailma 2 yhdistäis molemmat. Tulee mieleen niitten hybridi. Okei, täältä. Mulla on oltu 5 minuuttia tässä kentässä. Tästä tulee pitkä video vielä. Mulla on mitään hauskaa vielä niinku tää kenttä tässä loppupuolisella. Kyllä tänne niinku pakko olla lopussa tän kenttä. Ei tää voi olla kauhean pitkä kenttä. Tai mistä sä tietää? Onks se siinä? Ha? Kiva. Toi vaan vei mun vauhudin. Sääs bonustaso taas ylhäällä. Miten sinne pääsee? Mä en haluu alaspäin. Mä haluun Tailsin tänne. Missä Tails on? Nyt se tulee sieltä se Tails. Tails! Aha, mä en voi näköjään irrottaa tästä otetta. Hitto! Mä haluan tietää, mitä tapahtuu, jos mä menen bonustasoon tämän teillä normisonikilla, kun tai mulla on ne kaikki Chaos Emeraldit, ja mitä siellä tapahtuu? Saanko mä viimein supersonikin, jos mä menen sen bonustasoon? Mulla ei ole mitään tietoa. Mutta peli ei selkeästi halua, että mä menen bonustasoon, niin ei sitten mennä. Tää kenttä on kestänyt 6 minuuttia, tästä tulee pitkää video, tästä tulee todella pitkää video. Olisiko tää vaan olla ohi tätä koko paikka? Okei, oliko se siinä? Sieltä on se temppeli, minne mennään Act 2. Se Act 2 saa niinku kokonaan ton temppelin sisällä olla. Okei. Ihan siistiä. Temppeli tulee sieltä ihan randomisti. Joo, toi on niinku Act 2. Siinä on meidän bossi. Mä muistan tän bossia aika hyvin. Tää pitää kai tonne aavikkoon jotenkin. Onko se niinku spin dashilla? Joo, tollain se oli. Mitäs sitten? Toi teki vaan damage. Anteeks, mitä? Onko täällä toisella puolella? Aha, tuo toisella puolella täällä on aavikkoa olla. Kato niinku tää juoksuhiakkaa. Se pitää todeta, että tonne juoksujakkaan meinaa. Okei, mä haluan tonne yli sitten. Tails, vie mut tonne yli. Joo, täällä ei ole ollenkaan juoksujakkaan. Irrota ote! Kiitos! Siitä. Noi. Tätä voi mulla tynätä. Ei sitä näköjään voi tynätäkään. No, mulla on ilman ringejä täällä sitten. Mitä? Se ei toiminut! Se vaan päätti... Voi jumalauta! Missä mun viimeisin checkpointti on? Siis se päätti vaan lopettaa toimintaansa. Täällä on se... Eikö täällä ollut se jossain se emeraldi? Meidän checkpointti on tässä vieressä. Mistä robotti toimii? Tämä bossin idea on se, että sä tönäät siellä tällä spin dashilla. Se ei vaan toiminut äsken ollenkaan. Mitä bullshittia toi jo? Noin. Mikä tämän boss fightin idea oli? Sen mä olisin tietää. Kun sun pitää vaan damage boosta koko boss fight. Eihän tota ilman ringeä voisi pelata koko boss fightia läpitte. Joku itse mitään ei tullut näköjään mieltä tosta. Ei väkisi. Okei, että Act 1 oli paljon huonompi kuin kuvittelin. Mä muistelin, että se Act 2 on oikeastaan ainoa huono paikka tässä Sandboxissa, mutta Act 1 mä en tykännyt yhtään tästä. Toi boss fight on aika hämmentävä, kun sun pitää damage boosta koko boss fight läpitte. Tässä mä oon jotenkin tajunnut tämän boss fightia, mutta mä tiedän, mitä tehdä tollaan, kun se ottaa niinku vaikutusta siitä. Joo, hyvin. Sandbox Act 2. Tää on niinku kokonaan tän temppelin sisällä. Täällä on jotain aaveita kohta ja tää on ihan hirveä paikka. Mä vihaan tätä. Hienon näköinen joo, mutta kaikki tän pelin maailmat on hienon näköisiä. Tää peli on hienon näköinen peli. Et se ei oo mitäänkään positiivista. Ei näitä, mä vihaan näitä tämmösiä aikajuttuja. Tää on hidas, tää on ahdistava, tää on ahdistava. Miten niin ahdistava? Tää on tunkkane. Tää on just tämmönen, missä alkaa janottaa. Tässä vammaisella temppelissä täällä. Jee! Musta tuntuu, että mulla tulee menee joku vartti tässä
maailmassa. Mä vapautin haamoja just äsken. Yeah, aaveita. Jee, yeah. Mitäs ne aaveet teistä toimi? Voisin tehdä mun damagea tai jotain. Musta tuntuu, että ei voi tehdä mun damagea ollenkaan. Okei, okay, mä vasin ton. Sitten mennään tänne. Ah, ne tulee pimeä, mutta aaveita tulee koko ajan enemmän ja enemmän. Selkeä. Whee! Päästään vielä hetkelläkään nopeasti täällä eteenpäin. Kohta ei mennä päästä näin nopeasti yhtään. Mä muistan, miten tää jatkuu. Ei mä tarvin ton tuolta, ei sit otakaan sitä. Minne täällä pitäis mennä? Tänne. Maybe. Tästä ylös. Tänne. Tonne ei pääse ilman Tailsia, mutta kun Tailsia ei oo täällä jostain syystä nyt. Toi Tails alkaa mennä mun hermoille, kun se Tails ei vaan voi tehdä yhtään mitään järkevää. Mihin täällä pitäis mennä? Mitä täällä pitäis... Tää on loputon luuppi, tuhonko? En mä ylty siellä ilman Tailsia, mutta toi Tails ei oo mun mukana täällä. Tonneko mitä mennä? Tails tänne sieltä! Mä ootan, että se edes tulee tänne. Tails, tule jo! Kiitos, mikä sulla kesti? Okei. Okay. Eli ei tänne kuulu mennä. Tässä on vaan springin kapeamat uudestaan tänne. Tää on ehkä hämmentävin kenttä tähän mennessä. Mihin mun pitää mennä? Nyt ollaan täällä. Nyt ne on vihaisia noi aaveet. Tossa on toi. Mut kun mä en ylty ilman Tailsia. Tails tänne sieltä. Mä jos mennään tästä rampista suoraan siihen niinku tähän. Noin. Avasko tää niinku oven täällä vai mitä täältäkin? Tuo ei oo yhtään mitään mustaakseni. Tossa on joku platformi. Okei, pitäis tähän päälle mennä. Emme päästä siihen päälle. Tails, mä tarvin sun napoittaa tämän päälle. Eli tääkö vie muutenkin uuteen paikkaan? Tässä on mitään järkeä. Missä tämän paikan logiikkaa? Sen mä halusin tietää. Mä oon niinku tää ihan actin alussa ja mulla on mennyt jo nyt melkein 3 minuuttia tässä, kun mä oon vaan hämmentynyt ja mietin, mitä tällaista tapahtuu. Ei hyvää päivä. Tossa on se tommonen. Eli näin ei tee mitään, että mä teet napit kai. Tässä ne tekee jotain. Mä vaan ymmärtänyt aikaisemmin, että ne tekee jotain. Mä tiedän, että noin siis ottaa ne aaveet pois sun kimpusta. Mutta mitä muuta noi tekee, koska mulla ei mitään tietoa, mitä noi tekee sen lisäksi, että se ottaa aaveet pois. Ehkä ne ei vaan tee mitään muuta kuin ottaa aaveet pois sun kimpusta. Mutta ehdosta aaveesta ei se ole mitään ongelmaa, kun ei nekään mun kimppu. Tai vetäkääkö sun kimppusta pidempään saat niinku valot pois päältä täällä. Kai mä näihin vaan koskista aina tullaan. Jippii, missä me nyt ollaan? Häh? Sun pitää ottaa mut mukana. Kusipää feikki platformi. Tänne. Kiitos. Okei. Okay. Täältä eteenpäin. Miten näillä skorpioita? Noin skorpioita on ihan skämmejä. Noita ei voisi tappaa, vaan se on demake. Vai voiko? Onko väärässä katsoa, mutta voiko noin mukaan skorpioita tappaa, vaan se on demake? Meinaa tuntuu siltä, että skorpioita voi tappaa, vaan se on demake. Okei, okay, uusi checkpointti kelpaa aina. Täällä on kohta pimeätä taas. Vedetään tää. Nää mä tiedän, mitä nää tekee. Nää vaan kuin ove ajallisesti. Mutta. Okei, okay, no mennä. Mut minkä oven se avaa? Se avaa tän ove. Ei tässä ole mitään kiirettä. Mitä se tuli tekee? Hiakkaa. Ei enempää hiakkaa tänne. Tää on kyllä ihan siistiä. Tätä on litistyä tässä matkan varrella. Sivulle päin. Tuossa voi litistyä. Apua! Mä haluun litistyä! I don't wanna be lit. Sonic doesn't want to be lit. Huh, toi ei litis tänne mua. Mene täällä pitää mennä. Okei, okay, se hiakka tulee vieläkin sieltä. Meillä alkaa olla vähän kiire tässä. Siitä. Tänne. Näitä aaveitakin alkaa tulla lisää hiakkaa. Onks tää se kohta, missä mä olen sika pitkään mennä? Kun mä eka avasin Sonic 3 läpi. Tää saattaa olla se ihan sika vaikea kohta. Vedä toi, mä en käynyt vetää sitä. Mihin täällä pitäis mennä? Nopeuskengät, otetaan ne. Ei otetakaan, mä litistetään tänne. Joo, tää on se kohta. Tää kohta vei multa varmaan 10 minuuttia, kun mä olisin tätä... alunperin. Se on, kun mä olisin sunni 3 ekaa kertaa läpitte, niin toi vei multa varmaan 10 minuuttia. Et saa nähdä, kun se menee nyt päästä tätä läpitte. Okei, okay, hiakka enää nouse. Mennään vaikka tänne Tailsin avulla. Nyt on hahmot käy kimppu. Aika vaikee mennä ton kippua tuolla. Mutta haamoja... Mitä mä ajattelin mukaan tehdä täällä? Mä oon jumissa. Tails, missä sä olet? Missä toi Tails on? Sä on kesti joku 5 minuuttia tuolta ylhäältä. Kiitos! Tai varmaan vieläkään ohittaa tää vammanen kohta. Tää on niin... Siis pääsimme sen tässä sen 3:lla yrittämällä, mutta niinku...
Ehkä mä sanon vielä mitään, tämä kuitenkin varmaan jatkuu vielä kuinka paljon. Skorpioni. Mä haluan vaan checkpointin nyt. Mä haluan vaan, että acti on ohi. Mä palaan nyt 5 minuuttia 40 sekuntia tätä paikkaa. Please, sano, että se oli siinä, se kohta. Koska mulla meni viimeksi tuossa 10 minuuttia, nyt mulla meni vaan joku 3 minuuttia tossa. Aha. Tails tänne. Mulla kai mä tuntee sitä Tailsia, kun tää on niin hommasta kontrolla tätä Tailsia. Tänne sieltä! Miten tää koko peli on mahdollinen ilman Tailsia? Semmoisen, kun tässä on vaihtoehto, että sä pelaat pelkästään Sonicilla. Mitkä ne reitit mukaan tässä olisi, millä pääsisi ilman Tailsia eteenpäin? Kun muista tässä ei oo mitään reittiä, millä pääsee ilman Tailsia. Ehkä mä oon vaan tyhmä. Olisikin ihan mahdollista. Okei. Mä toivon, että tää on ihan loppu pois, koska tää paikka. Musta vähän tuntuu, että ei oo lopussa vielä näin maailma. Miten toi pitäisi rikkoa? Kun me mennään vaan tänne suuntaan sitten. Joo. Okei. Tää on siistiä, tää seinähyppy tai tämmönen. Seinäkiipeily, tää on siistiä. Siisti idea. Mutta se on ainoa kiva tässä koko paikassa. Noi haamut on ihan perseestä. Noiden vipujen vetäminen on ihan perseestä. Skorpionit on aivan perseestä. Hiakka on ihan perseestä. Layoutissa maailmassa ihan perseestä. Okei. Kohta nyt meni 7 minuuttia täyteen tässä. Että lopetetaan, se on 7 minuuttia. Ja se on uusi vipoinen, kun haamuja tulee lisää. Ne suuttuu kohta. Mä en halua pelottavia haamuja mun kimppuun. Äkäiset haamut tossa. Näin. Mitäs sitten, jos pystyy sieltä rikkoa mitään, kun mulla mitään ajoa pystyy sieltä rikkoa. Mitä? Mistä tää mut tänne? Mun... Häh? Mihin mun pitää mennä tässä? Okei, mä kosken tohon, se vie meidät takaisin tänne päin. Okei. Tails, missä sä oot? Siellä sä oot. Okei, meidän varmaan pitää mennä ylöspäin sitten. Ei mulla mitään tietoa, mihin tässä pitäisi mennä. Onks täällä mitään? Ei. Aha. Toi vie mun takaisin tänne. Täällä mä olinkin jo. Mitäs pit... Ah, toi ei oo katto, toi näytti katolta. Onpa minä tyhmä. Tuo taustalla vaan juttu näytti katolta, mutta se ei ollutkaan katto. Okei. Okay. Niin on siis toi jo katto, toi näyttää jotakin eltäni tuossa muilla puolella katolta, mut ei se on, tänne pitää mennä täältä tällä ja tämä. Se, joo, tää näytti katolta mikä päällä mennä nyt on, mut ei se lukka katto. Oho, nyt mennään nopeasti. Mut se siitä ei losta, kun mennään hitaasti taas. Tää niinku, tää koko Sandopolis on pelkkää, että sä meet 2 sekuntia nopeasti, sä meet 5 minuuttia hitaasti. Sä meet 2 sekuntia nopeasti, sä meet 5 minuutin päästä taas hitaasti tällä. Tää niinku, meet 5 minuutin välein hitaasti tällä. Tää on ihan sekaaristava paikka, tässä on niinku mitään kivaa. Okei, eli toi liikuttaa tota. Onko se siinä? Halleluja! Se oli siinä! Nyt tulee vähän pause, mitä se pitää tehdä? Mitä se pitää tehdä? Mitä se pitäisi tehdä? Saan puhe laaseri. Kääk! Okei. Eggman on siinä. Pitäis meidän vaan mennä lyömään? Häh? Ketä idea? Onks tää näin helppo? Sehän tässä voi ottaa damagea. Se oli yksi helppo bossmatti lisää. Luojan saakeli, kiitos oli siinä, Sandopolis. Mulla meni 24 minuuttia tossa, että mä pääsin tämän koko paikan läpi yhteensä. Tässä aktissa mulla meni 8 minuuttia, ettei mennyt sitä varttia, mitä pelkäsin tossa, kun mä pääsin niin nopeasti sen alussa olevan nopeuskohan. Lava Reef, mä toivon, että on paljon parempi, koska tää on pakko olla hyvä paikka. Siis miksi Sonic Mania, kun Sonic Mania on kuitenkin suosittu Sonic-peli, niin siinä on pakko olla kaikki maailmat hyviä siinä Sonic Maniassa. Ei siinä voi olla huonoja maailmoja. Jos tää koko tää Lava Reef maailma pääsi Sonic Maniaan, niin tää on pakko olla hyvä paikka ja suosittu. Joten mulla on hyviä fiilinkejä tästä. Mulla on mitään muistikuvia, mitä se tapahtuu. Ah, tulipalloja, ei. Joo, tää muistuttaa tosi paljon tuosta Labyrinth Zonesta, kun siellä on näitä laavoja myös. Mut saattaa olla ihan erilainen paikka kuitenkin. Hienon näköinen paikka taustasta. Mä oon niinku se laava luolastossa tällä hetkellä. Okei. Wuuu! Mut sen tätä sandbox on nyt ohitte. Mä pelkäsin sen myös paljon pidempään. Onks nää mennyt kahden pitkästä loppujen lopuksi? Tänne 24 minuuttia on aika paljon. Siinä voinut mennä paljon pidempään. Älä mene bonustasoon, mä haluan heti hemmin bonustasoihin. I don't wanna do those. Aha. Mä menetin sähkökilveen, kun mä olisin laavakilveen ja taittoon tulikilveen ja se siitä tulikilvestä sitten. Mistä se pitäisi tehdä? Aa, okei. Okay. Mikä sinä olet? Aa, tämmönen ratas. Okei. Okay. Siellä se ringejä. Mulla on vieläkään mitä hajoa, mitä tapahtuu, jos mä menen bonustasoon nyt, kun mulla on kaikki hiusimera on nyt jo valmiiksi. Mulla on 2 vasta sitten Supersonicin, vai mitä niinku tapahtuu? Se on nappinäköjään. Okei. Okay.
Tääkö on vähän tämmönen hitaampi paikka, tai ei oo mikään nopea paikka tää laavari zone. Mutta jos tää on semmonen ärsyttävä hidas paikka, niin sit ei oo mitään hätää. Mikä oot siinä? Marikoosa. Break that! Aha, steppu alas. Kolikko täältä? Helpoin, kolikko mitään koko pelissä sanoo varmaan ikinä. Okei, laavaa. Laava tuo mulle vaan paljon muistaa tosta Sonic 1 kakkosmaailmasta. Mä en muista mikä sen paikka on, se oli joku Marble. Joku Marble. Ei se on Marble Gardeni, mutta joku toinen Marble paikka se oli. Ui. Täältä eteenpäin. Tällä hetkellä ei ole mitenkään hirveä paikka ollut. Älä liitysty. Missä mä oon? Apua! Onks täällä bonustasoa? Siellä on bonustasoa. Mitä tapahtuu, jos mä menen noin? Mitä tapahtuu? Joo, me ollaan täällä. Saanko me nyt supersunnekin meillä? Nyt? Ihmisetkin, jos mä olin, menee tänne paikoillensa. Please, supersunnekin. Tää on ihan vanhempi peli, kun mä saan supersunnekin meille. Mitä nytte? Meillä on kaikki keijosemerallit. Mitä me ei olisi pitänyt tehdä tossa kohtaa? Toi oli se hidden palase paikka, mihin tää peli haluat me mennä. Kun me saatiin kaikki keijosemerallit ja peli sanoi, että you can now go to hidden palase paikka. Tai hidden palase zone. Nyt me oltiin siellä, mitä nyt tapahtuu. Ollaanko me nyt... Pitääks mun painaa jotain nappia, pitääks mun kirjoittaa 50 ringin, että voin käyttää supersonikkia, vai mitä se tapahtuu? En tiiä. Mulla on mitään muista kuin mikä se nappi, mistä aktivoidaan supersonikki on. Mutta kun mulla on 50 ringiä, voisin kokeilla, kun en mä tuskin varmaan vielä voittaa supersonikkia en. Se on pitää olla se 50 ringiä, mitä Sonic 2:ssakin piti olla. Sähkökilpi, ei sitten. Eipä se mennään tän avulla. Ihme teknologiakin täällä paikassa. Tästä pääsee varmaan läpittä. Joo. Nyt 50 ringiä, yes, eli mikä snappi se on? Se ei oo toi. Teissä häiritsit mua tosi paljon nyt. Se ei oo toi. Mä oon taas tommonen... Tämmönen bonustaso. Mistä mä aktivoin Super Sonicin? Mulla on mitään muistikuvaa. Sonic loses the ability to turn into Super Sonic when start collecting Super Emeralds. Mikä hiton Super Emeraldi? Tämä olisi mun valaistus. Mä en voi enää tehdä mitään tälle. Voin mennä vähän sivummalle. Tehän tällä. Mä otan vähän facecamia ja tällä. Nyt se aurinko ei paista tuohon kasvoille. Siis mulla ei mitään, mitä mä aktivoin Super Sonicin tässä. Mulla on nyt kaikki Chaos Emeraldit, mulla on 50 ringiä. Mut mä en vaan pysty aktivoimaan Super Sonicin jostain syystä. Mä rämpään kaikkea. Siellä sanottiin, että painaa tuplahyppi, mut ei se toimi. Tuplahyppi vaan tekee tämän tyhmän liikkeen. Mulla on mitään muista, kun aitan Sonic 2 aktivoidin Super Sonicin, kun mulla on pelosta pitkään aikaa Sonic 2. No ei sitten, meillä on Super Sonic, mutta ei voida käyttää sitä ollenkaan. Ei mulla on mitään ohjaa, mitä sä aktivoit se. Se on vähän vaikea aktivoida, kun ei toimi se, mitä tää pyytää sua tekemään tässä. Että haista sinä peli. Mä kerrasin kaikki Chaos Emeraldit ihan turhaa tässä, kun ei voisi pelata Super Sonicia tässä koko pelissä. Selkee. No mulla on saakelin kuuma täällä. Täällä huoneessa on 30 astetta lämmintä. Niin mä tosi pahalla tuulella tässä. Enemmän kuin mä olin jo videon alussa. Okei, mennään vaan eteenpäin. Mutta ei tuntuu ihan scam... Oho, mikä toi oli, joku ramppi. Tuntuu ihan turhalta kerran kaikki Chaos Emeraldia, jos sä pystyt käyttää sitä Super Sonicia. Tuplahyppy, no se ei oo se. Mä kokeilin jo tuplahyppyä. Se ei tee mitään. Mä rämpään kaikkea, eikä tää tee sitä supersonekkia. Ehkä mulla ei vaan kaikki Chaos Emeraldit. Kyllä se niinku päästi mut sinne hiden palaseen, että kyllä mulla varmaan pitäis saada kaikki Chaos Emeraldit. En tiiä, antaa olla. Kerasin nyt turhaan, jos Chaos Emeraldit, mutta ihan sama. Ei ole kuitenkaan kai vaikeeta hankkia Chaos Emeraldit, toisin kuin Sonic 2. Siinä on tosi vaikeeta käyttää Chaos Emeraldit. Tai hankkia ne. Mitäs tässä pitäis tehdä? Asia tulee tuulta välillä. Okei, mennään vaan läpitte. Ei mennäkään läpitte. En ole tykännyt tähän mennessä yhtään se laavariff-paikasta. Ei niin järjestä, onko se Sandopolis on, mutta ei kyllä kivakaan ollut tää laavariffi. En ihan itse ymmärrä, miten tää on päässyt Sonic Maniaan tää paikka, jos tää on näin ne mid. Okei, nyt laava nousi sieltä. Okei, mennään tänne. Checkpointti. Ja täältä pääsee tänne. Aha! Tässä on piikkejä katossa, hienoa. Mut mikä on tämä tuuli juttu, että on missä tuotaan savua? Mä en ymmärrä mikä toi on. Ei mikä se idea. Mennään vaan eteenpäin. Alas! Varo tulipalloja, Sonic. Don't get hit by the fireballs. Tänne. Kuka pitkä tää Act 1 on? Mä oon tätä... Mikä tää on tää savu? Mä haluaisin tietää. Se vaan hidastaa mua. Okei, siinä oli Act 1 selkeästi. Ai toi tausta sattui mun silmiin. Oh, olisi se liittyy paljon hitaammin. Mikä toi on? Tällä pitäisi tehdä. Apua! Joku käsi! Eggman! Don't do it! Häh? Mitä pitää tehdä? Aha, sun pitää lyödä tuon käteen. Aha!
Niin näitä pitää lyödä tämmösiä polloilta täällä on. Okei, damage boostataan vaan. Niinku kaikki muukin tappelin boss fightit. Merkkää damage boostia. Hit me! Noin, se veti ohitte siitä. Mä en ymmärrä, mitä tehdä muuta kuin lyödä näitä. Itse koko bossi varmaan kuolee, jos mä lyön näitä pelkästään. Ei kun kyllä se näköjään kuolee, okei. Niin toi käsi on niinku ihan joku oma juttuunsa. Noni. Yllä femma, yllä femma. Hui! Sit siitä, noin. Paljon toi pitää lyödä toi kättä. Kiitos, viimein. Ei ollut kiva bossi, että tämä. Tylsä vaan. Ei, mä en käynyt kun... Ah, mä saan silti ringejä. Kiitos, peli. Juu, kilpi sieltä, please, kilpi. Ei tarvitse tulla yhtään mitään. Okei, se on Sandopolis Act 1. En tykännyt. Ei niin paha kuin Sandopolis... Siis miksi mä sanoin Sandopolis? Lava Rift Act 1. Ei ollut niin paha kuin Sandopolis Act 1. Mutta en tykännyt siltikä tästä yhtään. Et en ymmärrä, miten tää Sonic Mania on tää Lava Riffi. Miks? Mitä? Missä me nyt ollaan? Okei. Okay. Häh! Kiva. Se oli laavaa tuli jostain kristalli. Missä me ollaan? Mihin mä spawnasin? Mä spawnasin tuon bossfightin jälkeen ihan ihme paikka, okei. Okay. Mä oon ihan uudessa paikassa nyt. Mutta mun tuun kristallin luoksi nyt, että otetaanko. Mistä mä otan damagee? Mä en näe täällä yhtään mitään, mistä mä otan damagee. Tuossa on Eggman TV:tä, ei koskaan niihin. Älä koske niihin, älä. Täältä varmaan ylöspäin vaan. Älä viitti, eli tosta mä otin damagee varmaan aikaisemmin, okei. Okay. Sitten näitä nappeja, kun toi ei ole nappeja, ne on tämmösiä scamminappeja. Kun aikaisemmin niitä piti painaa noita juttuja, mutta nyt ne on vaan vihollisia. Okei, toi ei ollut selvä, kun se näytti seinältä. Hämmentävä paikka kyllä pakko sanoa. En tykkää yhtään kuin hämmentävää. Mutta ainakin hienomman näköinen nyt, kun tää on kristallin luola. Aha. Sen näkee. No liikkuu tosta. Mitä tässä pitäisi tehdä? Näitä yli ei... Kyllä pystyy yhdyttää näitä ylittää. Se ei vaan näyttää, että on sitä yli pystyy syppää. Okei, hieno tausta jos jotain. Mutta tausta ei pelasta paikkaa. Lava Reef, en tykkää yhtä. Parempi kuin Sandopolis, mutta... Härin tuski. Okei, on tää kyllä aika paljon parempi kuin Sandopolis. Oh yeah, rock and roll, rock and roll! Tuossa voi litistyä kai, ei kyllä ei voinut litistyä. Mä hämmentän, mikä niistä on nappeja mikään, kun noin... Joku napit ampuu tuulta, ja joku niistä niinku tekee jotain oikeastikin. Niin se on tosi hämmentävä. Ehkä mä en vaan koske mihinkään niistä. Mihin täällä pitäisi mennä? Tähän? Vai? Okei. Okay. Ja pitää käyttää Tailsia varmaan taas. Ylöspäin varmaan. Tai tänne päin. Näin. Nyt ollaan uudessa alueessa. Älä koske siihen, pikki! Ärsyttäviä vihollisia täällä. Se on kyllä seikallihan... Toi on nappi, toi on ollut vihollinen selkeästikään. Se on niinku seikallihan mahdottomasti ja vihollisia, jotka ei ole ärsyttäviä. Ei oo vaan vihollisia, jotka voi tappaa, sitä voi ottaa damagee. Ne on vaan ihan sika ärsyttäviä nää vihollisia täällä oikeesti. Tulikilpi, ollaan immune, ei tulelle, se on aika hyvä tässä paikassa. Se olisi hyvä tässä paikassa, jos mä ottaisin damagee näistä. Päätimme laittaa tähän platformin alle piikkejä, jotain et voi nähdä ekalla kerralla. Tämmösiä punaisia pikku piikkejä sinne. Ai että se ei kautta kivoja. Sitten tulee savua täällä, ai että kun on kivaa. Toi ei oo nappi, toi on tulieste, kun on skämmi. Tossa on nappi, tää ei oo tulieste, okei. Okay. Sitä ei toimi. Heitä mut ylöspäin. Tällä ei... Heitä mut ylöspäin, come on! Ota se pitää panna pohjaa, et se heitäisi ylöspäin, okei. Okay. Aste litistymisvaara. Hashtag litistymisvaara täällä taas. Wuupupupupu! Mä pitää se ringe jostain. Please give me some rings, siinä on rings se. Noin. Se supersonic olisi auttanut tässä aika paljon, jos vaan saisi se supersonicin, mutta kun mä en ymmärrä, miten se aktivoidaan. Aaan! Kun tuplahyppi ei vaan toiminut. Siellä Googlessa väitettiin, että tuplahyppi tai hyppää ja panna pohjaa X. Mutta ei. Kumpikaan ei toiminut. Kokeilin molempia vaikka kuinka monta kertaa. Näin. Mä en peti esteen. Saakelen pihut. Aha! Kiva! Kun on trullut, tota voisi käyttää jotain juttua. Mennään täältä. Häh! Tails, come on, tule alas! Perkele! Noin viimein. Kun olis käymme, kun toi Spring ees vie sua tarpeeksi pitkälle tässä. Sun pitää mennä Tailsin avulla tänne. Mulla ei veikä niinku mitään hajua, miten tää peli pitäis päästä läpi ilman Tailsia. Tässä kohtia, mitä ei vaan voi päästä läpi ilman Tailsia. Jotenkin se tuntuu siltä. Tuossa äskenkin ei tulla voinut päästä ilman Tailsia läpi, mutta ehkä mä oon missään jotain tässä. Se on jotenkin maalista. Samoin toi Dead Egg. Nice! Taustalla näkyy toi Dead Egg tällä hetkellä. Siistiä. Se on niinku tippunut tänne. Niin tää on se vuori, joo joo. Knakus, ei! Hullu! Kato kiven meidän päällä, tai mikä ihme kristalli onka.
Joo, taas se vuori, mihin se Derek tippui sieltä taivaalta. Ihan siistiä. Oo, minkä näköinen se on. Nyt tulee vaan boss vaihti. Mitä? Okei, taas joku boss. Onks tää bossi? Ei, tota voi hittata. Okei, onks tää bossi? Tota ei voi hitata. Okei, se ei oo bossi, okei. Ei mitään vaan mennä eteenpäin täällä. Ihan siistiä. Tällä muuttuu tää koko paikka tehdäks niinku palavaksi tää paikka. Tuli tämmönen kuumuuseffi tänne taustalle. Okei. Okay. Tää on vaan niinku tasoloikka boss, vaan tää tämmönen. Checkpointti. Okei. Okay. Nohon sitä on mennä, kun tässä onnekin liikkuu täällä vähän liukuen. Okei. Okay. Ai mun silmä. Toi taustanekin sattuu mun silmiin tosi paljon. It hurts! Mihin sitten? Sehän sitten tulikin. Me pitää kyllä tää sähkökilvä mieluummin. Mihin täällä pitäis niinku mennä? Onks mä nyt jumissa täällä? Vai tätä ei pääse sivulle. Mä kuolen tänne. A tännekö piti mennä? Siis mitä? Mä menetin kaiken mitä mulla oli. Kun tää ei voinu kertoa tota peliä, mihin sun pitää mennä. Onko tää nyt se boss fight? Aha. No eikä menin piikin tekemään damagea siihen. Okei. Okay. Mua hämmentää, että miten tuo boss fight aktivoitu. Sitten puttaa sut keskelle laavaa. Että näitä mun kaikki ringit. Kilve ja kaikki mahdolliset. Eli siis tässä postmatessa ideana on se, että Eggmanin ei voi hypätä, mutta toi Eggmanin tiputtaa piikkeä, joka tekee siihen demokeen. Joo. Onks se niinku tosissaan Eggman? Oppa sä aasi. Eggman, mitä sä teet? Sun IQ-määrä ei oo mikään iso. Siis tämähän sikahepo, kun tuolta tulikilpi tässä postmatessa, ettei se mitään ongelmaa, kun tulikilpi. Viimeis se kuoli! Herrat jumalta, ei tylsä boss fight. Toi vaan kesti ja kesti. Se on ollut mitään vaikeeta, mutta toi vaan kesti ja kesti. Okei, sit pelastettiin lintua keskellä laavamerta. Nice! Sonic on hyvä henkilö. Okei, se oli Act 2. Se oli tän videon sonet, mutta mihin me nyt mennään? Mikä on seuraavat sonet tässä pelissä? Häh? Tää laava vaan kuihtuu. Tää laava ei tee mitään damakea enää. Selkeä. Okei, mikä se on sitten seuraava paikka tässä pelissä? Hiden palase, mutta tähän on just se, missä mä sanoin meidän Chaos, tai se niinku tää Super Sonicki. Okei. Okay. Ja tässä on ensi kerralla mennään Hiden palaset Soneen. Sandopolistone, kuten sanoin, ihan hirveä paikka, peli huonoin paikka tähän mennessä. Toi, mikä se oli se karnevaali? Carnival Night, se oli myös ihan hirveä paikka, mutta toi Sandopolis on kyllä vielä huonompi paikka. Niin hidas ja arvostettavaa, kaikki oli perusteet siinä. Lava Reef oli ihan ok, mutta en mä kyllä tästä kahdella tykännyt. Vähän samoin kuin toi Marble Garden Sone, että ihan ok, mutta en kuitenkaan tykkää. Mutta joo. Tosiaan pidätte videosta, jos pidätte videosta, näytetään tämän videolle tykkäystä, jatkaa mun kanava, mä otan sinne vasta. Ja mennään tulevissa videoissa ja streameissa ja siihen asti se on outro aika. Moikka!